dear Sophie. Blow. Sophie, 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 blow. Blow the candle. Onpas se vakava. Puhalla. Kato, kynttilä. Kynttilä, puhalla. Sofia. Näytä Pinkki, miten puhalletaan. Näytä Pinkki. Tule. Just Lähemmäs Blow. puhalla. hyvä. Tää kannattaa kyllä säästää. Tää karvo. Jee! Kakkua. Sano, että kun se on kuningatar kakku, niin sit se on nyt Tuohan kuninkaan. kokeilee. Nyt on kuninkaallinen kakku Sofialla. Nyt testaa millaista me mennään ensi tiistaina. Se on itse asiassa helpompi. Hyvinhän se toimii. Oi. Helpompi